Mitä sisävaatteita ja kuinka paljon vauvalle pitäisi hankkia? Onko talvi- ja kesävauvan tarpeilla jotain eroa? Videolla meidän kokemukset. Pienelle tulevalle vauvalle on ihana hankkia vaatteita. Mä ostan suurimman osan vauvojen vaatteista käytettynä kirpparilta tai Vinteristä. Pienien vaatteiden käyttöaika on ainakin meillä ollut tosi lyhyt. Ja ne onkin todella hyväkuntoisia myös käytettynä. Totta kai on ihana käydä vähän kaupoissa kiertelemässä. Aina sieltäkin on joku tarttunut mukaan. Mutta nämä pienet vauvavaatteet, ne ei juurikaan ehdi kulua. Ja ne menee kyllä vielä todella monelle vauvalle omankin jälkeen. Meidän ensimmäinen yhteinen vauva syntyi jouluna keskellä talvea ja toinen heinäkuussa keskellä hellekesää. Onko tarpeissa ollut jotain eroa? Käydään läpi videolla. Mä yritin jo ekavauvan kohdalla olla järkevä ja olla ostamatta liikaa vaatteita. Käytäntö sitten osoitti, että en mä ihan ehkä onnistunut siinä. Mulla oli ihan liikaa vaatteita. Mutta mistä sitä oikeasti edes tietää ennen kuin elää sitä vauva-arkea, että kuinka paljon ja millaisia sitä oikeasti tulee tarvitsemaan. Ja nyt jälkeenpäin 2 vauvan kokemuksella kyllä ne tarpeetkin eroavat toisistaan. Mutta semmoiset perusasiat, ne on aika samat ja ne tullaan käymään tässä videossa läpi. Ennen ekaa vauvaa, silloin mulla oli aikaa kiertää kirppareita. Ja sieltä kyllä tarttu mukaan aika monet euron housut, jos näitä nyt ehkä tarvitsis. Mutta loppujen lopuksi niiden varmuuden vuoksi vaatteita oli ehkä muutama liikaa. Tokavauvan kohdalla sitä jo oli vähän järkevämpiä ties, mitä sitä oikeasti tarvitsee. Käytännössä siinä kävi kuitenkin niin, että nopeasti sitten muodostui ne omat lempivaatteet, joita sitten tykkäsi käyttää eniten. Ja ehkä kuten videosta arvatte, mun kohdalla ne oli näitä beigejä vaatteita. Totta kai nämä vaatteet likaantuikin usein, mutta sekin on tosi vauvakohtaista kuinka usein. Mutta se pesukone, sekin pyörii oikeasti aika usein. Ne monet vauvojen aiheuttamat tahrat, ne on sellaisia, että ne on pestävä aika nopeasti. Ja sitä tulee sitten kuitenkin pestyä pyykkiä sen verran usein, että ei niitä vaatteita hirveästi tarvinnut. Meidän ensimmäinen vauva, hän ei ollenkaan tykännyt, oikeastaan hän suorastaan vihasi tämmöisiä pään yli vedettäviä bodeja. Ne jäi meillä oikeastaan kokonaan käyttämättä, enkä mä niitä toiselle sitten juuri hankkinutkaan. Hän kyllä sinänsä ei niitä oikeastaan vihannut ja hänelle ne kyllä meni, mutta ei ne niin käteviä ole ollenkaan kuin noi toisenmalliset bodit. Meidän vauvat on ollut aika isoja jo syntyessään ja ne on kasvanut tosi nopeasti. Meillä jäi kaikki siroimmat merkit oikeastaan kokonaan käyttämättä ekoja viikkoja lukuun ottamatta. Kuten mä mainitsin, ne pienimmät koot, ne menee usein tosi nopeasti pieneksi ja niiden käyttöaika jää lyhyeksi. Toki siinä on suurta vaihtelua, mutta meidän molemmat vauvat, ne on tosiaan syntynyt jo aika isokokoisina ja myös kasvaneet tosi nopeasti. Me oltaisiin oikeastaan selvitty kokonaan ilman K50 vaatteita, mutta toki kun niitä oli hankittu, muutama viikko me ehdittiin niitä käyttää. Nämä on jo sitten seuraavan koon vaatteita ja ne meni meillä vähän pidempään. Meillä on oikeastaan karkeasti mennyt niin, että muutaman viikon ikäisenä me ollaan siirrytty näihin 56 koon vaatteisiin. 3 kuukauden iässä meidän vauvalla on ollut jo koko 68, puolivuotiaana koko 74 ja 1-vuotiaana 80-86. Eli se vaihtuvuus siinä ekan vuoden aikana on ollut tosi isoa. Toisaalta tämä ei ole mikään fakta, koska sitten taas lapsi voi käyttää niitä ekojen koevaatteita monta kuukautta ja olla koossa 74 ja 1-vuotiaana. Tätä ei voi kyllä oikeastaan etukäteen ennustaa. Mutta sen takia ehkä ei kannatakaan hankkia liikaa niitä vaatteita etukäteen. Tämmöiset nepparilliset yöpaidat, näitä on aika paljon saatavilla ja nämä on kyllä edullisempiakin. Mutta ne ei ole niin käteviä. Ei se nyt haittaa, jos on 1 tai 2 kappaletta tällaisia, mutta kyllä ne vetoketjulliset on kuitenkin parempia. Ja sitten on aika paljon housuja ja yöpaitoja, missä on tää jalkaterä edessä tai jalkaterä valmiina. Näistä monet tykkää paljon. Mutta itse asiassa nääkin jäi meillä kyllä kokonaan käyttämättä sen ihan alun jälkeen. Jotenkin musta tuntuu, että meidän lasten jalat oli sen verran isoja, että jotenkin ne tuntui ehkä vähän pieniltä nämä valmiit jalkaterät. Niin oikeastaan ne kaikki semmoiset potkuhousut ja tämmöiset yöhousut, yöpaidat, joissa on tuo jalkaterä valmiina, niin jäi meidän loppujen lopuksi käyttämättä. Vaikka ajatuksena ne olisi hirveän mukavia, koska ei ne sukatkaan, ne ei todellakaan pysy jalassa. Meillä on myös käynyt niin, että koko 62 on jäänyt meillä molemmilla aika kokonaan käyttämättä. Tai oltaisiin sanotaan näin, että oltaisiin selvitty hyvin pitkälti ilmankin. Muutamia sen vaatteita,
mutta ei sen enempää. Siihen on vaikuttanut toki se, että meidän vauvat on kasvanut nopeasti, mutta myös se, että mun lempparibodit, ne on ollut tällaisia jatkettavia, missä on 2 napit. Niin oikeastaan tämmönen 56K body, missä on 2 napit, vastaa myös koko 62. Ja tää on ehkä se suurin syy myös, miksi meillä on jäänyt se koko 62 aika käyttämättä. Mitkä vaatteet ja kuinka paljon me ollaan loppujen lopuksi koettu hyödylliseksi ja tarpeelliseksi? Meillä on ollut tosiaan talvivauva ja kesävauva. Ja perusvaatteet heillä molemmilla on kyllä ollut tosi samanlaiset. Käydään vähän myöhemmin läpi, että muutamia semmoisia erikoisvaatteita me ollaan kuitenkin sitten hankittu. Mutta sekin on niin vuosikohtaista. Viime kesä oli tosi kylmä, kunnes juuri kun meidän vauva syntyi, alkoi tosi kuuma ajanjakso. Ja sitten mä kävin hakemassa muutamia kesävaatteita hänelle. Mä en niitä etukäteen tosiaan hankkinut, kun ei yhtään tiennyt, minkälainen Suomen kesä tulee olemaan. Mitkä vaatteet meillä on ollut niitä käytetympiä? Mä näytän seuraavaksi. No ihan ehdottomasti nämä kietosbodit ja pitkähihasina. Ekalla vauvalla mä en kyllä käyttänyt yhtään lyhythihasia, mutta tällä tokalla mä oon käyttänyt. Sitten vähän ohuempia housuja ja myös vähän paksumpia housuja. Voi vaihdella kelien mukaan. Vetoketjuliset yöpaidat. Nämä on melkein niitä ainoita vaatteita, mitä mä oon tykännyt ostaa myös uusina. Näitä on jotenkin niin ihana pitää vauvan päällä. Ja itse asiassa nämä kanssa kuluu aika paljon. Näitä likaantuu paljon ja niitä tulee pestyä paljon. Niin nämä on kyllä semmoinen, jotka kuluu. Ja näitä tykkää kyllä pitää sekä päivällä että yöllä. Jos mä johonkin satsaisin, niin näihin yöpaitoihin. Nämä kollegehaalarit. Nämä on ollut etenkin isän mieleen, kun nämä on helppo pukea päälle. Ei ole liikaa nappeja, mitä pitäisi napitella. Näitä on tullut käytettyä. Mä itse asiassa ekalle vauvalle vahingossa ostin 2 tällaista. Ja sit mä vasta tajusin, että nämä onkin tosi käteviä. Ja tällä toisella vauvalle on ollut joka koossa näitä valmiina. Tämmöisen pienen kollegepaidan mä oon ostanut ekalle vauvalle. Tätä en ole käyttänyt kummallakaan. Kyllä tämmönen pään yli vedettävä kollegepaita on aika epäkäytöllinen pienellä vauvalla. Mutta vähän isommalla. Ja etenkin tällä tokalla vauvalla tykkäsin käyttää näitä. Sekin on vähän makukysymys. Mutta vähän isompi vauva, niille kyllä saa jo helposti puettua näitä. Ja sitten meillä on ollut jo kovalla käytöllä tämmönen tedditakki. Tää on ollut kätevä. Ja molemmilla vauvoilla. Tää oli kätevä talvivauvalla, kun oltiin jossain sisätiloissa, kaupassa tai muuta. Mutta kesävauvalla tää oli sitten kätevä just, kun oli vähän viileämpää. Ja tämmönen vetoketjujen malli, niin tää on ollut myös helppo pukea päälle. Talvivauvalle mä ostin myös Merinovilla vaatteita. Ja nämä Merinovilla housut ja Merinovilla bodit, ne jäi meillä oikeastaan melkein kokonaan käyttämättä. Tääkin on ihan perhekohtaista. Monet varmaan kyllä käyttää niitä. Mutta kun mä oon ostanut aina untuvapussit rattaisiin ja kaukaloon ja untuvahaalarit, ja mä tykkään ehkä semmoista helposta pukeutumisesta. Meillä jäi ne oikeastaan kokonaan käyttämättä, enkä tälle tokalle vauvalle sitten edes niitä hankkinut. Toki meillä on Merinovilla haalareita, mitä äitiyspakkauksesta tulee, niin ollut käytössä. Mutta sanotaan näin, että me ollaan enemmän käytetty niitä untuvapusseja ja haalareita. Käydään niitä läpi toisessa videossa. Kesävauvan kohdalla, samalla viikolla kun hän syntyi, niin alkoi kovat helteet. Niin tuli sitten tarpeeseen myös kesävaatteet. Oli tämmöistä koko pukua, jossa oli lyhyet hihat ja lyhyet lahkeet. Ja sitten myös ihan erillisiä. Nämä musliinikankaiset vaatteet, nämä on tosi ihania. Nämä on kyllä aika kalliita ja ei niin helppo löytää, mutta jos sattuu jostain tulemaan eteen, niin nämä on ollut ihania pitkin vauvavuotta monenikäisellä vauvalla ja lapsella. Toki sitten kun vauva alkaa tai sitten kun taapero alkaa juoksemaan ja kaatumaan, niin noin menee helposti rikki. Mutta siihen asti ne on ollut ihania käyttää. Talvivauvalle mä ostin silloin tämmöisiä pipoja, mitä käytettiin ihan sisälläkin. Ja ulkona sitten toki eri pipot. Me voidaan käydä ulkovaatteita joskus toisella videolla läpi. Kesävauvalla olikin sitten käytössä enemmänkin tämmöisiä hellehattuja, kun oli kova auringonpaiste. Ja tietenkin sukkia. Ne on semmoinen katoava luonnonvara. Voisi kuvitella, että niitä hankkii liikaa, mutta ne on koko ajan kadoksissa. Eikä ainakaan samanvärisiä sukkia todennäköisesti jalassa. Paljonko niitä vaatteita nyt sitten 2 lapsen kokemuksella hankkisi? Mä ehkä sanoisin, että semmonen minimi, millä kyllä oikeasti pärjää, niin on noita bodeja, noin 5 kappaletta per koko, housuja, noin 5 kappaletta per koko, yöpaitoja. Ne mitä menee likaiseksi, kyllä mä hankkisin niitä muutaman, ehkä jopa 3 per koko. Muutamalla pärjää, mutta yhdellä voi tehdä tiukkaa, koska niitä kyllä likaantuu. Sukkia kannattaa hankkia.
Niitä katoo, lentää, ne on koko ajan karkuteilla. Ei niitä nyt älyttömästi, mutta useampi pari. Kollagehaalareita per koko, mä sanoisin, että 1 tai 2 kappaletta. Yksikin riittää mainiosti, kun on kuitenkin niitä muitakin vaatteita käytettävissä. Kollagepaitoja tai muita tämmöisiä paksumpia paitoja. Niitäkin on ihana hankkia, on oikein maailman ihania söpöjä kuvioita. Mutta ei niitäkään montaa per koko oikeasti tule käytettyä, koska se pesukone tosiaan kuitenkin pyörii aika usein. Toki siinä pesutahdissa on myös perhekohtaisia eroja. Me ollaan jo ennen lapsia pesty kaikki vaatteet hajusteettomalla pesuaineella, joten meillä pestään kaikki vaatteet samalla pesuaineella. Ja lapsetkin on hirveän erilaisia, kuka puklailee enemmän ja kuka vähemmän. Sitten kun ne alkaa syömään, kuka sotkee enemmän, kuka vähemmän. Kyllä sitä tuntuu, että omatkin vaatteet on koko ajan jotenkin vähän likaset jostain ja sieltä ja täältä. Ei se nyt niin vakavaa ole, mutta etenkin silloin kun imettää ja heti synnytyksen jälkeen, niin ei se omakaan vaatevarasto ole kauhean iso. Niin kyllä niitä sitten vaan joutuu pesemään aika usein, kunnes vaatevarasto vähän karttuu. No näiden perusvaatteiden päälle sitten tulee toki hankittua vielä vähän jotain muutakin kivaa ekstraa. Etenkin tuolla kirppareilla on ihan hirveät määrät juhlavaatteita. Meillä on ollut pelkkiä poikavauvoja, mutta tyttövauvojen kanssa on varmaan sama asia, että ei ne juhlavaatteet tai siistit hienot vaatteet, on ne sitten kauluspaitoja tai hameita. Ne ei ole kuitenkaan loppujen lopuksi kauhean käytännöllisiä tai mukavia. Niitä ei kannata ihan hirveästi hankkia, vaikka niitä saa paljon ja halvalla. Ne ei myöskään kulu ollenkaan, koska ei kukaan oikeasti kauheasti käytä niitä. Mutta totta kai on kiva olla jotkut siistimmät vaatteet ristiäisiin ja jos sattuu olemaan jotkut juhlat. Mutta ihan hirveästi niitä ei kannata hankkia, etenkään per koko, kun lapsi kasvaa niin nopeasti. Meillä on ollut myös tuuri, että lasten mummi ja mun ystävä on kutonut meille ihania vaatteita, niin ollaan saatu lämpimiä Merinovilla vaatteita myös käyttöön. Sitä sanotaan, että ei kannata hankkia liikaa valmiiksi. Niitä voi hankkia sitten, kun vauva on syntynyt. Ja se on toki totta, ja niinhän esimerkiksi erikoisvaatteiden kohdalla kannattaa tehdäkin. Meidän ekastakin vauvasta sanottiin koko raskauden ajan, että se on pieni vauva, vaikka lopulta syntyikin sitten yllätyksenä iso vauva. Mäkin olin hankkinut ihan liikaa tästä syystä pieniä vaatteita, kun oli odotettavissa pieni vauva. Mutta toisaalta mä olin myös iloinen, että mä olin hankkinut valmiiksi vaatteita sinne kokoon 68 asti. Se riippuu toki ajankohdasta, koska se vauva syntyy, mutta esimerkiksi talvivauva, jos on kovat pakkaset, sen kanssa joutuu olemaan aluksi sisällä. Ei oikein pääse lähtemään minnekään. Lisäksi talvisin on RS-viruskautta usein, joten ei oikein kannatakaan lähteä. Se on aika ikävä sairaus, jos se tulee sitten heti pienelle vauvalle. Tai no kenelle tahansa, mutta vielä tommoselle vastasyntyneelle. Talvivauvan kanssa ei samalla tavalla pääse liikkumaan kuin kesävauvan kanssa. Ja sitten nämä vauvat on vielä niin erilaisia. Tämä meidän ensimmäinen vauva, hän ei tosiaankaan viihtynyt aluksi rattaissa. Senkään takia ei tullut aluksi kauheasti käytyä missään. Myöskin koska hän kasvoi niin nopeasti, niin yhtäkkiä mulla tosiaan oli ne 68 vaatteet käytössä. Joten mä olin kyllä iloinen, että mä olin hankkinut kaikki vaatteet ja tavarat siihen asti. Sen jälkeen alkoi sitten liikkuminenkin helpottaa, kun alkoi tulemaan kevät. Päästiin vaihtamaan myös toisenlaisiin rattaisiin. Tää vaatejuttuhan ei missään nimessä loppu näihin sisävaatteisiin. Tuntuu, että tää tavaroiden hankkiminen näille vauvoille ja pienille lapsille on loputonta. Käydään erillisillä videoilla läpi noita untuvapusseja ja muita pusseja. Ne on ollut mun mielestä tosi hyödyllisiä ja lisäksi ulkovaatteista voitaisiin tehdä oma video. Se on kanssa aikamoista arvotusta, mitä pukea. Ja siinäkin on ollut eroja kyllä eka ja toka lapsen kohdalla. Käydään läpi se toisella videolla.